Hyvät Mahtisadon tekijät, ELY-keskus on käynnistänyt maaseutuohjelmasta rahoitettujen toimien vaikuttavuuden ja tulosten viestintään liittyvän arviointityö. Tavoitteena on nostaa maaseudun kehittämistyön merkitys ja vaikutukset alueen elinkeinojen kilpailukykyyn, kasvuun ja työllisyyteen, maaseudun elinvoimaan ja asukkaiden hyvinvointiin. Meidän yhteisenä haasteena on, että todelliset tulokset jäävät usein määrällisten, kenties jopa hankkeen toimintaa kuvaamattomien tulosten varjoon. Jäävätkö keskeiset tulokset pölyttymään loppuraportteihin, osaammeko me itse nostaa niitä kiinnostavalla tavalla esiin? Mitä kaikkea on rahoituksella saatu aikaan? Aihe on ajankohtainen, sillä käynnissä on useita valtakunnallisia ja alueellisia arviointeja. Uuden ohjelmakauden valmistelu on käynnistymässä ja aluehallinnon uudistuskin häämöttää horisontissa. Parhaita asiantuntijoita olette juuri te, jotka olette hyödyntäneet maaseutuohjelman rahoitusta ja teette työtä maaseudun hyväksi. Ensimmäisessä työpajassa paneudutaan itsearviointiin ja välitehtävien kautta edetään viestintään. Työmme huipentuu toukokuussa järjestettävään maaseutuseminaariin. Meillä on mahdollisuus nyt tehdä uniikkeja tarinoita maaseudun kehittämistyöstä. Toivotan teille oikein mielenkiintoista ja ajatuksia herättävää vaikuttavuusmatkaa.